syksy tarjoaa toisenlaisen sadon kuin kesän puutarhamaa. Sato on kauniina lehtinä ja hienoina marjoina. Sen takia olen kerännyt kauniita kiulukoita. Näistä teen todella nopeasti hienon kranssin, vaikka tuliaiseksi. Kranssipohjana käytän tämmöistä hiukan jämäkämpää rautalankaa. Jos haluat tehdä jonkun tietyn muotoisen kranssin, niin rautalankaa kannattaa vääntää muotoonsa ennen koristelua. Ajattelinkin tehdä tästä sydämen muotoisen kranssin. Nyt vaan pujottelen kiulukat rautalankaan. Nämä kiulukat on muuten niin kovat, että mä teen niihin ensin reijän ihan neulalla. Mä haluan, että kiulukoiden alaosat ovat kaikki samaan suuntaan, mutta ne voi myös osoittaa eri suuntiin. Pujotan nämä nyt sitten tiiviisti, niin ne pysyvät kaikki samassa asennossa. Lopuksi niin mä katkaisen nämä rautalangan päät ja taivuttelen tänne kranssin taakse. Mä tein ohuemmasta rautalangasta tämmöisen ripustuslenkin tonne vielä. Mä saan sen koukkuun ylös, joten nyt tää on sitten valmis. Ja tää voi sitten olla ulkona tai sisällä. Mutta jos se roikkuu ulkona, niin on hyvä tietää, että pikkulinnut saattaa siitä myöskin tykätä.